Nämä aplodit oli tietysti tuolla Lasse Heikkilän soveltamalle fanfaarille, tai mikä tämä nyt on, alkusoitto? Ei kun oli sille, joka nousi lavalle. Se oli ihan väärin. Okei, selvä. Sovitaan näin. No niin, ystävät, tervetuloa tänne toiseen Studio Sauliin. Viikko sitten aloittelimme täällä ja mun mielestä meillä oli oikein kiva tilaisuus täällä ja uskon, että näin tulee tänäänkin olemaan. Meillä on tänään kaksi mielenkiintoista aihetta. Ensimmäinen on sellainen, että miksi juutalaisia taas vainotaan, tai että joko taas juutalaisia vainotaan. Näin se taisi olla muotoiltu. Antisemitismi on asia, joka on uudelleen nostamassa päätään Euroopassa. Tästähän me on saatu muistutuksia tuolta uutisissa nähty Ranskasta ja Ruotsista. On puhuttu myöskin Unkarista. Ja tuntuu näin eurooppalaisena ihmeelliseltä, että miten se on mahdollista. Kun 70 vuotta sitten saimme jo tästä asiasta niin hirvittävän opetuksen. Mutta näin se vaan näyttää olevan, että historia tässäkin asiassa ikään kuin toistaa itseään. Ja toinen teema meillä on sitten tänään nuorten syrjäytyminen ja siihen liittyvä moniongelmaisuus, päihdeongelmat, työttömyys, koulutuksen puute. Ja tänään meillä on mielenkiintoisia vieraita. Mutta ihan alkuun pyydän tänne lavalle meidän laulajavieraamme. Hän on Rainer Lindemann. Rainer Lindemannista tässä vitsailtiin tuon Lassen kanssa, että monet tietää Leif Lindemannin ja Rainer Freemanin, mutta Rainer Lindemann, kukas hän on? Kyllä te jotkut viimeksi kun kysyin, niin olitte häntä kuulleet, mutta nyt kuulemme häntä lisää. Se on hyvä. Minut monta kertaa sekoitetaan näihin edellä mainittuihin herroihin, mutta voi käyttää molempia. Joko mä oon sitten sukunimen Lindemannin käytän siinä vahvuutena tai sitten etunimeni Rainer. Joten molemmista tulee toivottavasti hyvät mielikuvat. Lämpenevää.
Wow. Olen kuunnellut Rainer Lindemanin uusinta levyä tässä viime päivinä. Se on ihan tuore julkaisu ja täytyy sanoa, että livenä on melkein vielä parempaa. Sekin on loistava se levy kyllä. Lassella on täällä melkoinen arsenaali instrumentteja. Kun kuulitte, niin tässä oli ikään kuin kokonainen orkesteri soittamassa, mutta siellä on, en tiedä mitä kaikkia noi on, siellä on lyömäsoitinta ja puhallinsoitinta ja koskettimia pari kappaletta. Näin, mutta saamme tässä kuulla vielä myöhemmin lisää tätä musiikkia. Vielä kerran tervetuloa tähän Studio Sauliin ja teillä on siellä pöydissä niitä laululistoja, niin kuin viime kerrallakin, niin sinne saa ruksata 3 mieleisintään ja sitten tässä tilaisuuden loppupuolella me siirrymme tähän yhteislauluosioon. Täältä vielä puuttuu vissiin salista Mika Karola, hän on tulossa tänne kyllä. Viime kerralla kuulimme, että Mikalla oli flunssa, hän oli antanut äänensä, mutta se on tullut takaisin. Mika täällä on laulattamassa meitä. Mä olen siis Sauli Ahvenjärvi, unohdin tuossa esitellä itseni. Se nyt varmaan kaikki jo arvasikin. Täällä on nimi tuolla lipussa ja ihan samannäköinen äijä. Se on pikkusen paremman näköinen kyllä tuossa kuvassa aina. Valokuvaajat on taitavia, mutta tunnistaa kuitenkin samaksi mieheksi. Ja mä olen tässä isäntänä näissä Studio Sauleissa, näin se taipuu vissiin. Ja tuo 2 kertoo siitä, että olen ehdolla tulevissa eduskuntavaaleissa ja tämä liittyy nyt tietysti vähän siihen asiaan tämä tilaisuussarja. Mutta lähdetään ensimmäiseen keskusteluun ja aiheena on tosiaan joko taas juutalaisia vainotaan. Ja tästä aiheesta minun kanssani tulevat keskustelemaan ensinnäkin entinen meppi, nykyinen, miten se tituleerattaisikaan, kansanedustaja ehdokas. Varmaankin se on nyt tässä kohtaa hyvä titteli. Sari Essayah. Aplodit Sarille. Yksi kysymys Sarille tähän alkuun, että miten kampanja menee ja ootko paljon joutunut kävelemään? No, meillä on tämä Savo-Karjalan uusi vaalipiiri tuolla Itä-Suomessa ja täytyy sanoa, että kyllä siinä on aika paljon joutunut liikkumaan, että ei enää ihan kävelyvauhdilla ja kävelytavalla ole päässyt paikasta toiseen. Mun Belgiassa asuva ystävä muistutti, että ootko muuten huomannut, että sun uusi vaalipiiri on suurempi kuin Belgia ja Luxemburg pinta-alaltaan yhteensä ja näin todellakin on, että kyllä autoratissa tulee vietettyä pitkiä päiviä. Vieläkö sä, Sari, kävelet noin niin kuin ihan sillai, ei nyt varmaan kilpailumielessä, mutta kuntoilet varmaan kovasti? Kuntoilen, mutta täytyy kyllä sanoa, että kävelykin on sellainen tekniikkalaji, että se on, sit kun se tekniikka ei ole tänä päivänä ihan sitä, mitä se on parhaimmillaan ollut, niin se ei enää tunnu niin mukavalta ja se ei ole niin jouhevaa sitten se kävelyn tekniikka ja suorittaminen, että aika paljon mä sitten ihan hölkkään ja sitten joskus käyn punttisalilla ja jotain sellaista pientä kuntoilua, mutta kyllä se on enempikin siihen entiseen verrattuna, niin voi sanoa, että se on ulkoilua. Mikä se oli se naisten, tai on se pitempi matka? Onko se 20? Joo, se on 20, että olen itsekin kävellyt muutaman kerran se 20, mutta siihen aikaan vielä päämatka oli 10 kilometriä. Mikä sun ennätys on 20? 1:32.05 muistaakseni. Okei. Ja sen takia kysyn, kun mä kerran juoksin puolimaraton, niin se on vähän yli 20 kilometriä. Mulla taisi mennä vähän reilu 2 tuntia siihen. Näin. No niin, ja sitten toisena keskustelijana pyydän tähän saman tien paikalle. Meillä on entinen Ylen
toimittaja ja kirjeenvaihtaja Lähi-idän asioiden erikoistuntija Roni Smolar. Tervetuloa. No, siinä on. Kiitos. Oli todellakin ilo saada, Roni, sinut tänne myöskin mukaan. Meidän aiheemme on sen kaltainen, että se liippaa hyvin läheltä myöskin sinua, koska edustat tässä myöskin Suomen juutalaista yhteisöä. Ihan alkuun kysyn, että millä tavalla nyt siis Suomen juutalainen yhteisö on seurannut tätä Euroopassa nousevaa antisemitismia? Onko meillä ollaanko täällä turvassa vai onko teidän yhteisössä syntynyt tämmöistä levottomuutta tai pelkoa siitä, että meilläkin voisi tapahtua jotain samanlaista kuin tuolla Euroopassa? Joo, totta. Kyllä me tietysti tunnetaan itsemme turvallisiksi täällä näin. Tilannehan on täällä Suomessa huomattavasti helpompi ja parempi kuin muualla Euroopassa. Mutta totuus on se, että nämä viimeiset iskut Pariisissa ja nyt sitten viimeksi Kööpenhaminassa niin on pikkuhiljaa lähestyy meidänkin alueita, tai Suomen rajoja, ja näin ollen täytyy niin kuin kaikessakin aina muistaa, että ei me täällä Suomessa mitenkään eletä lintukodossa. Mutta se, että kuinka paljon se huolestuttaa meitä, ei meitä niin kuin henkilökohtaisella tasolla, ei kukaan meistä tunne turvattomuutta. Mutta tietysti se, että meillä on tuo Helsingin keskustassa, meillä on seurakuntakeskus ja meillä on synagoga siellä ja paljon toimintaa ja siellä porttien sisäpuolella on päivittäin 150 ihmistä, niin se on tietysti semmoinen hyvin mahdollinen, potentiaalinen iskun kohde, jos näin halutaan. Mutta tietysti valppautta on tietysti vähän nostettu siellä. Niin, tässä varmaan yksi ja toinen pohtii sitä, että mistä tässä oikein on kysymys. Et silloin 70 vuotta sitten koettiin Euroopassa näitä juutalaisvainoja ja siellä taustalla oli tällainen rotuhygienia ja natsien ideologia. Onko tässä nyt samanlaisia elementtejä vai mistä tämä kumpuaa tämmöinen? Mä näkisin oikeastaan tämän eurooppalaisen antisemitismin se on kolmessa osassa. Eli on tietysti tämä perinteinen äärioikeisto, itsekin mainitsit muun muassa Unkarin, niin myös Kreikka on 2 EU-valtiota, jossa selvästi on juutalaisvastaisia tai rasistisia puolueita, äärioikeistolaisia puolueita. Ja näin ollen he vastustavat kaikkia vieraita niin sanotusti. Eli se on siellä äärioikealta, mutta sitten on sitten äärivasemmalta tai vasemmalta on sitten voimia, jotka vastustavat Israelin olemassaoloa ja kyseenalaistavat Israelin olemassaoloa. Ja näin ollen, niin kun haastetaan Israelin olemassaoloa, niin samalla haastetaan myös juutalaisten oikeuksia ja Israelia tietysti juutalaisvaltiona. Eli se saatetaan niin kuin epävarmaksi. Ja näin ollen kaikki kritiikki kohdistuu sitten, jos se ei kohdistu suoraan Israeliin, niin se kohdistuu sitten seuraavaksi juutalaisiin. Ja kolmas on sitten ääri-islamistit, radikaalit islamistit Euroopassa. Sehän on näkynyt muun muassa näissä 2 peräkkäisessä iskussa Pariisissa ja Kööpenhaminassa. Ensimmäinen Pariisissa kohdistui siihen satirilehden toimitukseen ja toinen kohdistui sitten yhteen toiseen puhetilaisuuteen Kööpenhaminassa. Ja sitten heti seuraavana iskun kohteena oli sitten juutalaiskohde. Eli nämä juutalaiskohteet valittiin juuri sen takia, että kohteena olivat juutalaiset. Ei ne ollut muuten nämä iskujen suorittajat olisivat tietysti kadulla voineet iskeä minkä tahansa kohteeseen, joka oli ihan vieressä. Nyt he siirtyvät niin kuin esimerkiksi Pariisissa siihen Kosher-kauppaan, joka oli tosiaan pitkän matkan päässä siitä satirilehdestä. Ja Kööpenhaminassa oli sama tilanne. Eli valitettavasti mä oon jossain lehtijutussa just vastikään kirjoittanut, että kun muut voivat huonosti, niin juutalaisia sitten syytetään siitä. Ja tämähän on ollut 30-luvulla kanssa, kun oli Euroopassa ja Saksassa taloudellisesti vaikeaa, tai 20-luvun alkaen, syytettiin juutalaisia. Voidaan tietysti aina kysyä, että minkä takia juutalaiset ovat sitten syntipukkeina. Joo, tämä on mielenkiintoinen asetelma. Että tosiaan siis siellä on taustalla tämmöistä vanhaa äärioikeistolaista ajattelua, mutta sitten juuri tämä, että Israelin Lähi-idän kysymys ikään kuin kytketään tähän siis ihmisiin, jotka ei oikeastaan
millään tavalla tekemisissä asian kanssa täällä. Ja sitten tämä kolmas ulottuvuus tässä, sitä mä en ehkä itse ole koskaan hahmottanut noin selvästi. Mä oon ajatellut, että se ääri-islamilaisuus kytkeytyy aina tähän Israel-kysymykseen, mutta ne saattaakin olla ilmeisesti ikään kuin irrallisia asioita, että se uskonnollisuus on siellä ihan omana. Kyllä, ja se heijastaa sitä huonoa kotoutumista näille maahanmuuttajille, että jos olisi paremmat olot, niin he ylen katsoisivat sitten tätä vihollista, eli juutalaisia. Täytyy muistaa kanssa, että Lähi-idässä kun puhutaan Israelista, niin muslimit eivät mainitse sanaa Israel tai israelilaiset, vaan he lausuvat sanan Yahud, joka tarkoittaa juutalaisia. Ja se on selvää, että kun he tulevat sitten Eurooppaan ja he sitten näkevät ja kuulevat, että yhteisöissä ja niissä maissa ja kaupungissa, missä elävät, että on jahudeja, niin heillä heti samastuu tämmöinen viholliskuva. Ja silloin nämä viattomat juutalaiset, jotka ei nyt ole missään tekemissä ollut, esimerkiksi Israelin kanssa, eikä myöskään näiden maahanmuuttajien kanssa, niin asettuvat tai joutuvat sitten niin kuin vihollisen asemaan. Kyllä. No miten Sari, kun sä olet siellä Brysselissä katsellut asioita, niin miltä se näytti sieltä brysseliläisestä perspektiivistä? Muistan, että tuolla eduskunnassa kävi joku edustaja Brysselistä, joka meille ikään kuin toi tätä viestiä Suomen kansanedustajille, että on nousemassa tämmöinen uudenlainen antisemitismi, joka poikkeaa siitä mitä aikaisemmin on nähty. Mutta oliko Brysselissä jo nämä asiat paremmin niin kuin pinnalla? Me tullaan täällä Suomessa aina vähän jälkijunassa. Ja miten sä ajattelet nyt, että onko meillä Suomessa suhtaudutaanko asiaan riittävällä vakavuudella tällä hetkellä? Belgiassa ja nimenomaan Brysselissähän sattui myöskin tällainen tuhoisa tai hyvin traaginen isku museoon, joka myöskin kohdistui siis juutalaismuseoon. Ja ihan selkeästi, ihan niin kuin Roni sanoi, niin oli nimenomaan valittu kohde sen tähden, että kyseessä oli juutalaismuseo. Euroopan parlamentissa viime kaudella perustettiin tällainen antisemitismin vastainen verkosto sen tähden, että eri puolilta Eurooppaa koko ajan lisääntyvästi tämän tyyppisiä uutisia tuli. Siinä vaiheessa ei ehkä näin selkeästi tämmöisiä terroritekoja, mutta paljon poliisille rekisteröityjä esimerkiksi kadulla juutalaisia häiritään. Heillä, jos nähdään vaatetuksesta tai siitä, että miehillä on kipa päässä, niin heidän päällensä saatetaan sylkeä tai huudella, naisille saatetaan huudella hävyttömyyksiä. Siis kaikkia tällaista niin kuin julkisella paikalla juutalainen ei kaikissa Euroopan kaupungissa voi kävellä rauhassa, vaan hänen kohdistetaan sen tähden, että hän on juutalainen, niin tämän tyyppisiä hyökkäyksiä. Sitten tietysti kaikkia omaisuuden töhrintää, ilkivaltaa, ikkunoiden rikkomista, synagogien oven eteen, esimerkiksi ulostekasojen tuomista, kaikkia tällaista, siis mitä ikinä voitte kuvitella, niin tällaisia raportteja koko ajan eri puolilta Eurooppaa tuli. Ja tässä antisemitismin vastaisessa verkostossa, missä toimin, niin sinne tuli joka maasta, niin kuin joka kuukausi tuli tämmöinen raportti, jossa oli niin kuin kaikki tällaiset, mitä oli rekisteröity. Täytyy huomata, että kaikista maista niin kuin kaikkia asioita ei välttämättä poliisille asti edes viedä, vaan sellaiset asiat, mitkä oli tullut viranomaisten tietoon. Ja näitä raportteja me ei sitten tietenkin ei pelkästään siellä luettu ja kauhisteltu, vaan mietittiin, että mitä voidaan yhdessä tehdä. Ja kun nähtiin juuri tämä Unkarin tilanne, miten voisi sanoa, että ei enää ollut kysymys pelkästään niin kuin äärioikeisto, äärivasemmisto ja sitten myöskin niin kuin ääri-islamista nouseva antisemitismi, vaan ihan siis tavallisia unkarilaisia oli mukana tämän tyyppisessä antisemitistisessä liikehdinnässä, niin tämä meidän verkosto julkaisi Unkarin suurimmissa päivälehdissä vetoomuksen, jossa me niin kuin toivomme, että Unkarin kansa jatkaa niillä demokratian, ihmisoikeuden ja oikeusvaltioperiaatteen, voisiko sanoa kunnioittamisen polulla, mitä Unkari sen jälkeen, kun he ovat saaneet takaisin vapautensa parikymmentä vuotta sitten, että tätä polkua pitkin heidän tulee jatkaa, ei palata jonnekin menneisyyden synkkiin vuosiin. Ja tavallaan se sanoma oli se, että me haluamme olla tukemassa unkarilaisia niiden arvojen puolesta etenemiseen, mitkä ovat meille eurooppalaisille yhteisiä. Ja näissä raporteissa voisi sanoa, että niitä suomalaisina oli helppo lukea pitkän aikaa siinä mielessä, että siellä ei tullut Suomea esille, kunnes sitten nämä magneettimedian kirjoitukset nousivat myöskin sitten Euroopassa tietoisuuteen. Eli Suomessa siitä huolimatta, että magneettimedia tuomittiin, niin siitä huolimatta nämä kirjoitukset edelleenkin jatkuu.
Ja kyllä nämä niin kuin Euroopan parlamentissa meppien välisissä keskusteluissa niin aika ajoin tuli esille. Me tehtiin yhteistyötä tuon antisemitismin vastaisen verkostossa niin myöskin rasismin vastaisen verkoston kanssa. Ja juuri 2013 tämä rasismin vastainen verkosto julkaisi sitten tämmöisen oman erillisraportin antisemitismi tämän päivän Euroopassa. Ja siinä tuli hyvin esille tämä, minkä Roni tuossa tiivisti, että nämä 3 lähdettä on tämän päivän antisemitismissä Euroopassa. No, kuulostaa tosi mielenkiintoiselta, että on tämmöinen verkosto teillä siellä perustettu. Mites ajatteletko, että Suomessa pitäisi saada samanlainen tämmöinen aktiivinen verkosto tai joku muu tämmöinen ryhmä toimimaan tämän asian hyväksi? Muistan, että kun näitä uutisia tuli tuolta Ranskan suunnalta, niin silloin esitin eduskunnan kyselytunnilla tähän liittyvän kysymyksen ja se asia kyllä, mä vaistusin ja niistä vastauksista näki, että se otettiin vakavasti, että siis eduskunnassa oli paljon sellaista selvästi semmoista niin kuin vakavaa suhtautumista tähän ja nythän me saatiin lisätalousarvion kautta se 100 000 pieni panostus sitten tähän turvallisuuden edistämiseen, mutta jos tulet valituksi eduskuntaan, niin perustatko tänne Suomeen vastaavan verkoston? Kyllä sitä varmaan kannattaa harkita, että eduskunnassa olen toki toiminut siellä Israel-ystävyysryhmän puheenjohtajana aikoinani, mutta minun mielestä tämä asia on, niin kuin Roni sanoi, niin nähtävä sellaisena erillisenä kysymyksenä, jolleka mun mielestä pitää löytyä niin kuin ihan sieltä, voisi sanoa eurooppalaisten arvojen tähden, niin se huoli siitä, että mitä on tapahtumassa. Ja kyllä mun mielestä tämä asia on niin kuin Suomessakin onneksi nyt noussut keskusteluun. Lehdet on julkaisseet näiden tapahtumien jälkeen selkeästi niin kuin kannanottoja, jossa on ymmärretty, että jotakin nyt on taas Euroopassa tapahtumassa sellaista, jolleka haluttiin vähäksi aikaa niin kuin sulkea silmänsä ja on ollut oikea huolestumista. Ja sen verran täytyy, kun sanotaan, että kuka kissahännän nostaa, jos ei kissa itse, että se oli nimenomaan kristillisdemokraattien vaatimuksesta, kun lisätalousarvioon saatiin tämä 100 000 euron lisäys sisäministeri Päivi Räsänen, joka vastaa sisäisestä turvallisuudesta, niin hänen ansiostaan se sinne saatiin. Ja sen tähden, että kaikissa muissa Pohjoismaissa niin valtiovalta huolehtii siitä, että juutalaisyhteisön turvallisuus on taattu. Täällä Suomen piskuinen juutalaisyhteisö on itse joutunut maksamaan turvakamerat, turvalaitteet ynnä muut, niin on todellakin oikeus ja kohtuus, että siihen myöskin valtiovallan apua tulee. Hyvä. Tämä on tosi tärkeä juttu ja tosiaan, jos tulet valituksi eduskuntaan, jos minä tulen valituksi eduskuntaan, niin eiköhän me tehdä yhteistyötä tässä, pannaan tämmöinen asia vireille. Mutta Roni, sano vielä tähän loppuun, että mitä suomalainen juutalaisyhteisö odottaa valtiovallalta tässä tilanteessa? Onko nyt tehty tarpeeksi vai olisiko jotain, mitä vielä voitaisiin lähteä tuon Sarin kanssa edistämään siellä eduskunnassa? Ensinnäkin tuo 100 000, se oli kertaluontoinen. Se täytyy muistaa, kun muissa Pohjoismaissa niin valtiovallan avustus turvallisuuteen puhutaan miljoonista, oli sitten euroja tai kruunuja, että puhutaan ihan toisista summista vuosittain. Ja kun meillä itse olen entinen meidän seurakunnan puheenjohtaja, me tiedän, että tuo meidän turvallisuusbudjetti pyöryy siinä 200 000 paikkeilla vuodessa. Ja jatkuvasti joudutaan lisäämään sitten kuitenkin tekniikkaa ja se maksaa aina, mutta meillä on kuitenkin oma turvatiimi ja näin poispäin. Mutta mä olisin sanonut, että mitä voi tehdä ja voisin sen kertoa, että mä tässä viime aikoina olen pitänyt parinkin palaveria eduskunnassa kansanedustajien kanssa eri puolueista, myös teidän tietysti aktiivien kanssa. Ja oikeastaan haastanut kansanedustajia, sekä nyt istuvia että eroavia ja että nyt tietysti uusia, että ottakaa te tämä asiaksenne, koska te saatte aikaan otsikoita. Me kansalaisjärjestönä ja pienempinä toimijoina, mä olen itse aktiivinen ja potkin asioita eteenpäin, mutta jos te nostatte asioita esille, niin silloin myös media, jota jatkuvasti kritisoidaan siitä, että painetaan vähän villasella ja Israelia ollaan valmiita kritisoimaan. Mutta jos te otatte asioita esille, niin silloin he ymmärtävät, että tämä asia on todella vakava. Teidät on kuitenkin valittu kansan edustajiksi. Ja täytyy muistaa, että se pieni vinkki teille. Hyvä. Kiitoksia vinkistä ja kiitoksia, kun Roni ehdit tänne kiireeltäsi. Sä lähdet kuuntelemaan hyvää musiikkia kuulemma Helsinkiin.
Ja kiitos Sari. Me jatkamme tässä vielä seuraavan aiheen äärellä, mutta annetaan tässä vaiheessa aplodit Ronille ja Sarille. Hyvää pääsiäistä. Meillä tosiaan tänä vuonna on pääsiäinen, kristitty pääsiäinen ja juutalainen pääsiäinen prikulee samaan aikaan. Eli Seder-ilta, eli meidän pääsiäisilta pitkän perjantai-aattona. Kiitos. Samoin, kiitos. Hyvää pääsiäistä. Joo, samoin, kiitos. Kiitos paljon. Kiitos. Hyvää pääsiäistä. No niin, ja nyt sitten jatkamme musiikilla. Eli Lasse ja Rainer. The floor is yours. Seuraava laulu on nimeltään Kauniimpaa ja tämä kertoo meidän todellisesta päämäärästä taivaasta. Välillä tämä maa voi päällänsä kantaa hyvin paljon kauneutta, myös on kevät on tulossa, toivottavasti hyvin piankin ja kesä, niin silloin me nähdään todella mahtavia maisemia. Talvella kun taas on kaunis puhdas lumi maassa, niin se kyllä hivelee silmiä. Mutta ne on vain pientä vertauskuvaa ja hitusta vaan siitä, miten me kerran saamme taivaassa nähdä. Ja tämä laulu kertoo toisaalta surusta, mutta toisaalta suuresta ilosta ja jälleen näkemisen toivossa. Kauniimpaa. Raamatussa on lohduttavat
sanat, rohkaisun sanat. Seuraava lauluni on Älä pelkää, ja Jesajan kirjassa luvussa 41 jakeessa 10 sanotaan näin. Älä pelkää, sillä minä olen sinun kanssasi. Älä arkana pälöille, sillä minä olen sinun Jumalasi. Minä vahvistan sinua, minä autan sinua. Minä tuen sinua vanhurskauteni oikealla kädellä. Miksei onnistu mikään, minut kutsu, älä pelkää. Taipaan tahtoja, en koskaan sua hylkää. Voi olla yksin, synkkä ja kylmä. Ei turvaa sulla, eikä toivoa millään. Minut kutsu, älä pelkää. Ja tarjoon turvaa minua. Jos itsekin vesi sun, jos autusta tahkaantuu, ja ei tahto sen oikeastaan, kanssasi kuljen sinun vieresi jää.
Kiitos Rainer ja Lasse. Tuo Rainerin uusin levy, oliko se nimeltään Valkeneva? Suosittelen. Tähän väliin otetaan pieni esittely, lyhyt esittely. Viime kerrallakin esittelin täällä yhden kilpatoverini siinä mielessä, että hänkin on ehdolla eduskuntaan, ja nyt samanlainen esittely. Kristillisdemokraattien ehdokkaana täällä Pirkanmaan piirissä on numero 20 Sari Tanus. Sari, tervetuloa. Sari on teille monille tuttu kasvo. Hän on rouva kansalaisaloite, joka tähtää siihen, että hoitohenkilöstölle annettaisiin oman tunnon vapaus kieltäytyä abortin suorittamisesta tietyin edellytyksin. Ja Sari on tehnyt valtavan työn tuon kansalaisaloitteen aikaansaamiseksi. Kuulin tuolla, kun oltiin äsken Hervannassa eräältä Sarin asiakkaalta. Hän on siis täällä Tampereella lääkärinä, niin kuin monet varmaan teistä tietävät. Niin tuo Sarin asiakas toivoi, että hänestä ei tulisi kansanedustaja, kun hän on niin hyvä lääkäri. No, tämä on nyt sitten tämmöinen dilemma joillakin äänestäjillä, mutta kiva Sari, kun olet mukana meidän upeassa ehdokasjoukossa, ja hyvää menestystä ja voimia tähän kampanjaan. Tämä on raskasta hommaa, niin kuin olet huomannut. Näin on. Kiitos samoin. Se on ihan totta. Tietysti tuntuu mukavalta kuulla, että potilaat on, tai joku potilas näin sanonut, mutta täytyy myöntää, että niitä on kyllä useampiakin, jotka on viime viikkoina käyneet vastaanotolle ja sanoneet, että ei me voida sua äänestää, kun sit sä ehkä voisit lähteä pois, tai ainakin se riski olisi. Mutta näin kun tässä ollaan rinnan, niin mä Saulista kerron, niin kun on ollut puhe, niin se on vissiin reilu 3 vuotta sitten, kun tapasimme ensimmäisen kerran. Tampereelossa oli sellainen ACC-konferenssi, eli Association of Christian Counselors. Konferenssi oli sillä osallistumassa, ja Sauli piti semmoisen musiikki-illan Pietarin tarinasta. Ja muistan ostaneeni silloin levyn, ja se soi kymmeniä kertoja autossa, ja ymmärsin, että niin hänelle kuin mullekin tuo musiikki on semmoinen henkireikä. Ja toinen on varmaan, niin kuin viime vuosien aikana Sauli on ollut siellä monenlaisessa tiristyksessä eduskunnassa, ja se on jotakin varmasti samantyyppistä, kun mä oon saanut tai joutunut sen kansalaisaloitteen tiimoilta olemaan. Että monenlaista väärinkirjoittelua, mustamaalaamista. Itse asiassa mehän on yksi pahimpia rouvia tässä maassa, jonka toiminta pitäisi lopettaa heti alkuunsa, kaikenlaisia ikäviä kirjoituksia. Mutta niin kuin sanottu, Sauli sai numeron 2. Sen niin kuin, onko se toinen on ensimmäinen on toinen, mitenkä päin se meni. Mä sain sen 20. Et jos Saulin johtamana tämä Pirkanmaan veturi on eteenpäin menossa, niin mä oon sitten sillä viimeisenä tulossa, mutta toivon mukaan en sitten ihan viimeisenä. Mutta silloin kun sain ton numeron, niin mä sanoin ja Facebookiin päivitin, jotkut on ehkä lukenut, että sovitaanko niin, että äänestetään semmoista hyvien kristillisten arvojen omaavaa, lähimmäisestä välittävää edustajaa. Koska silloin, jos se on eduskunnassa sen työn ja päätöksenteon perustana, niin silloin tulee hyviä päätöksiä silloinkin, kun on vaikeat ajat päättää. Että itsellä tietysti toivoisin, että näissä rakennemuutosten aikoina se potilasasiakas saisi ja tulisi sinne keskiöön. Ne eurot käytettäisiin potilaisiin eikä järjestelmiin. Ja ikäihmiset on tietysti, jotka on rakentanut tämän maan. Mutta sitten minun on pakko vielä sanoa, uskoisin, että Sauli allekirjoittaa kaiken tämän, minkä sanoin, mutta sitten itsellä lähellä sydäntä on ne lapset. Ja mun flyereissa on myös niin kuin paksunnettuna se, että on sitä mieltä, että lapsilla on ja tulee olla oikeus isään ja äitiin. Ja se perinteisen avioliiton asema, että se tulee palauttaa, että vaikka sitten vähemmistöille olisi niin kuin omat liittonsa. Ja näin mä ajattelisin, että me tarvittaisiin paljon hyviä kansanedustajia sinne, ja oma semmoinen vetoomus, minkä haluaisin tässä vielä viimeiseksi sanoa, että niin kuin Sauli veturia Pirkanmaalla ensimmäisenä 2. vetää ja mä sitten 20, niin se toive on, että ei vaan niin, että itse äänestäisitte, vaan menkää ja herätelkää nukkuvia, ainakin se 20 kappaletta. Ja sitten niin kuin uutisista olette kaikki lukeneet, niin en tiedä, Sauli tietää paremmin,
Onko koskaan ennen vaaleja ollut tilanne, että vaalit lähenee ja epävarmojen määrä lisääntyy? Ja eikö tänään uutisessa sanottu, että 3/3 miettii puolueen vaihtamista? Eikö siinä olisi meille se sauma? 10% eduskunnasta olisi 20 paikkaa. Minusta se olisi aika hyvä meille. Tiedättekö, siinä on hyvä tavoite. Kaikki tämä on mahdollista. Meillä on kaikki valtias Isä. Mä pyydän, rukoilkaa ja tehdään työtä rinta rinnan ja saadaan paljon enemmän hyviä edustajia. Kiitos Sauli. Tämä on jotakin sellaista, mitä mä oon ajatellut, että jos mä joskus saisin niin kuin suunnitella jotakin poliittisia juttuja, niin se olisi tämmöistä lepposaa mukavaa, jossa olisi myös musiikkia. Mut mennään rinta rinnan ja saadaan hyviä edustajia. Juuri näin teemme. Kiitos Sari, kun tulit tänne ja jatketaan yhdessä. Näin. Meitä on 20 hyvää, tai siis 19 hyvää ehdokasta. 2. aloitetaan ja 20 päädytään. Ja näin, siinä on valikoimaa. Mutta mennään asiassa eteenpäin. Kello käy ja meillä on toinen iso teema puimatta. Ja nyt mä pyydän tänne estraadille henkilön nimeltä Anne Bab. Hän on kansainvälisen Siniristin pääsihteeri. Me on Annen kanssa tunnettu jo jonkin aikaa. Täytyy paljastaa, että hän asuu Raumalla. Hän aikaisemmin veti Rauman seudun katulähetystä, joka on Suomen Sininauhaliiton eräs jäsenjärjestö. Ja sieltä hänet sitten joku headhunteri taisi löytää, vai miten se meni? Miten sinusta tuli kansainvälisen Siniristin pääsihteeri? Ja kerro ihan lyhyesti, että mikä tämä Siniristi nyt oikein on? Me tiedetään, että meillä on Siniristilippu, mutta tiedetään Punainen Risti. Mikä on kansainvälinen Siniristi? Tervehdys teille kaikille. Kansainvälinen Siniristi on kristillisten päihdejärjestöjen maailmanlaajuinen keskusjärjestö. Ja Suomessa, koska meillä on se Siniristilippu, niin täällä on Sininauhaliitto. Ja sen jäsenjärjestöihin sitten kuuluu myös Rauman seudun katulähetys. Mun työurani tulee tuolta Englannista. Sieltä mä löysin samalla matkalla miehen ja sen takia sukunimi on tuollainen englantilainen. Sitten toimin kouluttajana tuolla kansainvälisellä Siniristillä muutaman vuoden. Ja sitten kun heillä tuli tarvetta uudelle pääsihteerille, niin ne keksi järjestöön, joka on vuonna 1877 perustettu Sveitsissä, ensimmäisen ei-sveitsiläisen pääsihteerin, ja aika pieneksi siinä itsensä tunsi. Loistavaa. Näin Suomesta löytyy tämmöisiä huippuja. Minkä kokoinen tämä Siniristi on? Montako maata esimerkiksi teillä on tässä verkostossa? Meillä on yli 40 jäsenmaata, joissa jokaisessa maassa toimii itsenäinen järjestö, niin kuin Suomessa Sininauhaliitto. Ja kukin näistä järjestöistä tekee hyvin vahvalta kristilliseltä arvopohjalta työtä kaikkein vaikeimmassa asemassa olevien ihmisten kanssa. Sitten nämä näkökulmat totta kai jo riippuu siitä, että toimitaanko Madagaskarilla tai Namibiassa tai Romaniassa tai Suomessa tai vaikkapa Norjassa. Vielä Sininauhasta Suomessa. Paljonko Sininauhaliitolla on näitä jäsenjärjestöjä? Mä olen oppinut joitakin tuntemaan, mutta niitä on vissiin aika liuta. Niitä on kanssa yli 90. Se on mahtava juttu. Kyllä. Siis yli 90 järjestöä Suomessa tekee kristilliseltä pohjalta päihdetyötä. Kyllä. Se ei ole ihan pieni panos. Ei, mutta kyllä työsarkaakin riittää, kun vuosittain 3,3 miljoonaa ihmistä kuolee alkoholin takia ennenaikaisesti, ja se on maailman suurin syy ennenaikaisiin kuolemaan työikäisten joukossa. Kyllä, se on hätkähdyttäviä lukuja. Siis Suomessakin alkoholiin kuolee yli 2000 ihmistä vuodessa, eikö niin? Kyllä, ja edelleen Euroopassa juodaan noin 12,5 litraa per pää, eli 3 juomaa päivässä, noin keskivertoisesti, niin Suomessa ollaan siinä 12 pinnassa, eli kyllä tämä semmoinen vakava asia on. Nykyään maailmassa kuolee alkoholiin enemmän ihmisiä kuin HIV:hen tai tuberkuloosiin. Joo, ne on hurjia lukuja. On arvioitu, että Suomen kansantalous menettää
haittojen ansiosta vuositasolla se kai pyörii siellä 10 miljardin paikkeilla, vähän riippuu siitä kuka arvion esittää, mutta suuruusluokka on siis sama kuin meidän valtion vuosittainen velanotto. Et koko tuo velkaantuminen voitaisiin kuitata sillä, että me lopetettaisiin juominen tässä maassa, eikö se niin ole? Joo, ja sitten kun siinä on se puoli vielä, että ne on ne ihan oikeat ihmisten elämäntarinat. Ja usein se ei ole se ihminen, joka itse juo, joka kärsii välttämättä kaikista eniten, vaan ne on ne lapset, ne läheiset, se lähipiiri. Ja se usein kantaa sitten valitettavasti sukupolvelta toiselle vielä sellaista taakkaa sen ihmisen harteilla, että se voi sitten johtaa erilaisiin ongelmiin elämän varrella. Aivan, eli hyvin suuri osa alkoholin aiheuttamista asioista meidän yhteiskunnassa on semmoisia, mitä ei voi rahassa mitata. Ja tuo oli ihan puhdasta rahalla mitattavaa, mistä äsken puhuin. No nyt mä pyydän takaisin tänne Sari Essayahina. Nyt on hetkinen, Essayah Janne. Tämä taivutus menee vähän välillä pieleen, mutta teillä oli jotain yhteistä tuolla menneiltä vuosilta. Miten se nyt menikään? Se Anne ainakin olet kertonut. Minä olen ihaillut Saria tuolla. Minä olen entinen maileri, juoksentelin täällä Tampereen Pyrinnön tyttöjä vastaan moneen kertaan, kun olin tuolta Hauholta kotoisin. Ja Sari oli sitten välillä siellä kentillä kanssa jossain kisoissa ja me aina niin kuin kumarrettiin sinne suuntaan, ihailtiin hänen upeata menestystä. Sellainen yhteys on. Joo, eli Sari ja Anne on entisiä kilpasiskoja, ei samassa sarjassa, mutta samoilla kentillä olette liikkuneet ja nyt tässä jälleen yhdessä. Mukavaa. Oikeastaan siirrytään nyt sitten toiseen teemaan, joka kyllä läheisesti sivuaa äskeistä, eli tätä päihdeongelmia ja alkoholin aiheuttamia haittoja. Mennään nuorisotyöttömyyteen. Siis sehän on selvä juttu, että silloin kun työttömyys nousee, niin samanaikaisesti erilaiset sosiaaliset ongelmat kärjistyy ja yksi niistä on se, että päihdeongelmat lisääntyvät. Ainakin näin olen ymmärtänyt. Nyt oikeastaan heitän Sarille tämän kysymyksen, että miten te siellä Brysselissä katselitte tätä tilannetta, kun Euroopassa on maita, joissa yli puolet nuorista on työttömänä. Et eikö se ole ihan järkyttävä juttu? Meillä ei ihan niin paha tilanne ole Suomessa, mutta jossain Espanjassa, muistan, että puhuttiinko 65% nuorisotyöttömyydestä. Eikö se on ihan karmea juttu? Mikä meidän tulevaisuus Euroopassa on, jos tämä on tämmöistä? Joo, tämä nuorisotyöttömyys kyllä niin kuin viime kaudella niin se nousi ihan keskeiseksi huolenaiheeksi ja monet sitten sanoivat, että kyllähän me aikanaan tästä Kreikan ongelmasta jollakin tavalla selvitään ja kenties tässä Euroopan talouskin lähtee nousuun, mutta me ei koskaan saada takaisin sitä sukupolvea, joka joutui kohtaamaan tämän työttömyyden ongelmat ja nimenomaan ne kerrannaisongelmat siitä, että nuori ihminen, jolla ei ole työtä, niin hänen niin kuin näköalansa siihen tulevaisuuteen, ne kerta kaikkiaan kaventuvat ja ihminen, jolla ei ole työtä, ei toimeentuloa, ei hän uskalla ruveta perustamaan perhettä. Ja siitä lähtee oikeastaan se, että tämä sitten jo heijastuu sinne sitäkin seuraavaan sukupolveen. Eli siinä mielessä tämä nuorisotyöttömyys niin on niistä ongelmista kaikkein vaikeimpia ja kipeimpiä. Se heijastuu niin paljon eri puolille yhteiskuntaa. Kun tätä ongelmaa sitten lähdettiin Euroopan tasolla pohtimaan, että mistä lääkettä, niin silloin katsottiin jälleen kerran Pohjoismaihin ja myöskin Itävaltaa ja todettiin, että näissä maissa on lähdetty tämmöisen nuorisotakuun kautta ottamaan nuorista koppia. Ja eurooppalainen nuorisotakuu pitkälti lähdettiin rakentamaan niiden mallien mukaisesti, eli alle 25-vuotias nuori työtön, niin hänelle täytyy löytyä joko koulutuspaikka, jatkokoulutuspaikka, tai sitten, että hän pääsisi oppisopimuskoulutukseen, josta Itävallassa on oikein erinomaisia esimerkkejä. Ja sitten toisaalta tällainen työpajatoiminta tulisi mahdollistaa, etsivä nuorisotyö silloin, kun ollaan jo niiden nuorten kanssa tekemisissä, jotka on selkeästi syrjäytynyt. Ja sitten vielä tämä, että yrityksille annetaan tukea, ihan puhdasta rahallista tukea siihen, että he palkkaavat nuoren työttömän. Suomessahan tämä nuorisotakuu vielä laajeni siihen, että alle 30-vuotias
yliopistosta tai korkeakoulusta vastavalmistunut kuuluu myöskin tämän nuorisotakuun piiriin. Ja tämä eurooppalainen sapluuna lähdettiin tosiaan komission toimesta rakentamaan eri maihin. Tietenkin kun puhutaan työllisyyspolitiikasta, niin siinä se koppi pitää ottaa siellä jäsenmaissa vastaan. Eli ei voida tietenkään lähteä sanomaan, että teidän täytyy verovarojanne käyttää tällä tavoin, mutta kuitenkin se malli haluttiin antaa ja sitten näitä parhaita käytäntöjä vaihtaen niin lähteä viemään tätä rakennelmaa eteenpäin. Mutta eurooppalaiset maat on hyvin erilaisia ja muistan, kun Espanjan työllisyysvaliokunnan koordinaattori Serkas siellä totesi sosiaalisten ryhmästä, että teillä on niin helppoa siellä Suomessa, että teiltä ihmiset löytyy kirjoista ja kansista, mutta heillä ei esimerkiksi ole vastaavan tyyppisiä väestörekisterijärjestelmiä, josta he pystyisivät katsomaan, että nyt tämä nuori on sellaisessa tilanteessa, että hänet pitäisi saada jotenkin kiinni ja hänet pitäisi saada jotenkin jonkunlaiseen ohjaukseen. Ja hän sitten vähän vitsinä heitti, että meidänkö pitää mennä kadun kulmia huudella, että missä te olette syrjäytymisvaarassa olevat nuoret. Että me ei tule aina ajatelleeksi, että monissa maissa on jo ihan tällaisia, niin kuin voisi sanoa, rakenteista johtuvia eroja, jonka takia niin kuin kaikki ei ole suoraan siirrettävissä toisiin maihin. Joo, tämä on kyllä totta, että meillä on tiettyjä asioita, jotka on kunnossa, mutta valtava haaste meilläkin on kyllä nuorison työllistämisessä ja juuri näiden kaikkein vaikeimmassa asemassa olevien löytämiseksi ja heidän auttamisekseen työelämään. Mainitsit tuossa työpajat ja tästä voitaisiin oikeastaan, tarjosit hyvän aasinsillan, nimittäin Anne on ollut kehittämässä tämmöistä yhtä mallia, jolla autetaan kaikkein vaikeimmassa asemassa olevia nuoria ja miksei vähän vanhempiakin koulutukseen ja sitä kautta työelämään. Kerrotko vähän tästä Valo-valmennuksesta? Oikein mielelläni. Tästä täytyy kunnia laittaa paljon myös Saulille. Hän on ollut siinä mukana tällaisessa koordinaatioryhmässä, jolla tätä mallia on sitten myös lähdetty viemään valtakunnalliseksi. Ja Rauman seudun katulähetyksessä tämänhetkinen toiminnanjohtaja Janne Rantala minun kanssani alkoi kehittämään sellaista mallia, jolla me pohdittiin, että ihminen tarvitsee olla keskiössä. Ihmisellä täytyy olla polku, jota pitkin kulkea. Ja sellainen polku, josta voi välillä mennä vähän sivuraiteille ja silti voi taas palata sinne polulle. Ja me todettiin sellainen asia, että Suomessa moni koulutussysteemi on niin suorituskeskeinen, että jos jostain asiasta ei pääse läpi, niin tippuu joko kokonaan pois, tai sitten ainakin kokonaan se motivaatio siihen tavoitteeseen pääsemisestä voi kadota kesken kaiken, koska se on niin hankalaa. Ja me huomattiin sitten, kun ensin Rauman seudun katulähetyksessä Janne upeasti veti näitä työpajoja, ja siellä mietittiin, että mutta tämä ei nyt riitä, että ihmiset tulee tänne lyhköisillä toimenpiteillä, mutta mitäs sitten? Sitten ne on vielä taas siellä työttömyyskortistossa. Ja tähän kehitettiin Valo-valmennusmalli. Tässä nuori tekemällä oppien pääsee mukaan sellaiseen prosessiin, jossa hän saa tehdä tutkinnon osia. Ja koko asian ytimessä on myös se, että se nuorella on oma motivaatio. Tässä on muuten meillä aikuisilla aika paljon tekemistä. Jos nuori sitten vaikka lapsi kotona jo sanoo, että mä haluan isona astronautiksi, mikä on meidän vastaus? Sanotaanko me, että voi kauhean sentään, että ethän sä oot tarpeeksi pitkä, sun näkökään ei ole tarpeeksi hyvä ja kuule täytyy aika älykäs olla. Vai sanotaanko me, että vau, mikä tavoite? Mitähän juttuja sun sitten kannattaa tehdä hyvin, että se voisi olla mahdollista? No koulussa kannattaa lukea aika hyvin ja ei pelkästään pelata pleikalla, vaan lähteä vähän uloskin. Eli kyllä se sitten se tavoite nuorella joskus myöhemmällä ikää hioutuu oikeaksi. Että tässä on ihan kaikilla tasoilla, tämä nyt on tämmöinen ääriesimerkki, mutta se motivaatio on ihan valtavan tärkeä asia. Ja Valo-valmennuksessa nimenomaan lähdetään siitä nuoren ehdoilla liikkeelle ja tehdään kokonaisvaltainen tukipaketti. Siihen kuuluu asumisen, elämänhallinnan katsominen, sitten se itse koulutus ja kaikki raha-asiat, talousasiat. Velka voi olla joskus siinä stoppina, ettei voi mennä töihin, kun kaikki menee perintään, mitä on vanhoja velkoja. Eli kokonaisvaltainen paketti. Tämä on kyllä loistava malli ollut. Mä olen tosiaan, niin kuin Anne sanoi, niin
ollut mukana siinä tällä eduskuntakaudella tai vaalikaudella. Meillä on ollut eduskunnassa tällainen koordinaatioryhmä, siihen on koottu kansanedustajia eri puolueista ja yhdessä on niin kuin koottu voimia tämän mallin taakse ja onnistuttu saamaan sitten jo useampana vuotena eduskunnan siihen joulupottiin, kun joulun alla aina eduskunta saa täydentää hallituksen budjettiesitystä omilla esityksillään, niin sinne on saatu sitten tälle valovalmennukselle rahoitusta ja se on tuottanut loistavaa tulosta. Ja on ollut tosi ilo olla siinä mukana. Miten se nyt sitten tästä eteenpäin menee ja nyt kun ajatellaan tulevaa vaalikautta, niin onko sulla, Anne, jotain toivomuksia meille? Mehän nyt Sarin kanssa tässä jo äsken sovittiin, että tehdään yhteistyötä, mutta olisiko tällä alueella jotain, mitä me voitaisiin tehdä yhteistyötä siellä eduskunnassa? No, tämä on sellainen asia, joka pitää ehdottomasti pitää siellä keskiössä. Se on erittäin tärkeää. Ja sitten mun mielestä on tärkeää, että kannustetaan sitä ylisektorista yhteistyötä. Eli siinä meillä on paljon voimavaraa. Tässä nuorisotakuussa on aivan upeasti tullut järjestöt ja sitten on ollut niin kuin valtion virkamiehet että kunnat, niin kuin kaikki yhteen. Ja esimerkiksi Raumalla on nyt avattu tämmöinen aivan uusi nuorisotakuutalo, jossa kun nuorilta kysyttiin, että mitä he siellä nyt sitten haluaa, että siellä olisi heille, niin se, mikä mua yllätti, oli, että siellä sanottiin, että myös harrastustoimintaa. Yli puolet nuorista, kun tuntuu, että tämä maailma on täynnä harrastuksia, niin ne haluaa sinne nuorisotakuutalolle myös harrastustoimintaa. Eli että muistetaan, että niitä toimenpiteitä pitää olla laidasta laitaan. Ja mä sanon niin kuin alkoholista, sanotaan kansainvälisesti, että alcohol in all policies. Niin nyt pitäisi olla myös niin kuin tämä nuorten syrjäytyminen kaikessa politiikan teossa. Ei vaan jossain yhdessä sektorissa, vaan se pitäisi huomioida, niin kuin sisällyttää kaikessa. Miten me mahdollistetaan tässä nuorten mukana oleminen? Että näin pienen haasteen laitamme. Oi, että tämä on niin iso teema ja tässä on niin paljon erilaisia näkökulmia ja asioita, mitä pitäisi ehtiä puida, mutta meidän aika alkaa olla lopussa ja Sarilla varsinkin on kiire junalle ja Ronilla samoin, mutta annetaan Sarille vielä yksi mahdollisuus tsempata meitä tässä nyt vaalikampanjaan. Sä katselet asioita entisenä KD-puoluesihteerinä ja eurovaalien ääni-kuningattarana, että mites me nyt saataisiin vielä hyvä loppukiri tässä, sanoppa jotain rohkaisevaa. Mä olin tuossa Hervannan torilla ja näin, että täällä on todellakin hyvä drive päällä ja se, että nyt kannattaa saada ne nukkuvat äänestäjät hereille. Me kuultiin tuossa aiemmin jo, Tanuksen Sari sanoi, että kuinka tänä aamuna siinä on kerrottu, että 30% vielä miettii, että mitähän puoluetta meinaa äänestää. Itse olen huomannut ihan saman asian, että ihmiset pohtii, että äänestääkö he ylipäätänsä, ja he on tällä hetkellä hyvin avoimia siihen, että mitä puoluetta äänestetään. Joten nyt pitää jaksaa nämä 3 viimeistä viikkoa painaa ihan täysillä vaalityötä, ja ehkä teidän joukossakin on sellaisia, jotka vielä pohditte sitä, että ketä äänestää. Mä voin sydämestäni suositella, äänestäkää Pirkanmaan KD-listaa, ihan loistavia ehdokkaita täynnä, että siinä mielessä teette hyvin ja mä uskon, että me tullaan näissä vaaleissa yllättämään kaiken maailman gallupit kumoamaan ynnä muuta, että nyt tehdään vaan työ hyvin loppuun saakka. Kiitos. Tämä oli meille hyvä tsemppaus ja muistelin, kumpi se oli, Anne se taisi sanoa jossain vaiheessa, että 800 metrin juoksijakin, niin se viimeinen suora mennään hapoilla, että eikö mekin paineta hapoilla tämä ihan suvereenisti maaliin? Kyllä, kivun läpi täytyy välillä jaksaa, kun tietää, että maali on edessä, niin se pääsee, se viestikin muuten on. Nimenomaan. Kiitos. Kiitos. Hienoja kilpasiskoja. Tosiaan tässä vaalikampanjassa on se hyvä puoli, että tämä pysyy aikataulussa, että se 19. päivä huhtikuuta tulee ja sitten se on ohi. Kyllä me siihen asti painetaan ihan täysillä. Hyvää kotimatkaa Sarille ja Ronille.
Nyt jatketaan vielä musiikilla, eli tähän kohtaan Rainer ja Lasse tulevat vielä laulamaan yhden laulun ja sen jälkeen sitten aletaan katsoa, että miten se näiden yhteislaulujen kanssa kävi. Meillä on muuten täällä lauluvoimaa tuolla perällä. Ensi kerralla täytyy jo tässä mainita, niin Pentti Hietanen on täällä meidän lauluvieraana ja Penttihän istuu tuolla takapenkissä, jos tarkemmin katsotaan ja hänen vaimonsakin on siellä. Tapaamme sitten viikon päästä heitä, mutta nyt Rainer ja Lasse. Tuossa äsken kehuttiin, että on vahva, hyvä lista tällä Pirkanmaalla kohdilla ja varmaan näin onkin. Mutta mä haluan olla vahvasta Jumalasta, joka on kaiken takana, kaiken yläpuolella, kaiken alla, kaiken sivuilla. Ja tämä laulu syntyi, oltiin Lassin kanssa tuolla Espanjassa viime syksynä. Oltiin tekemässä tätä äänitettä ja haluttiin, että siitä tulee vähän Espanjan vaikutteita ja vähän lämpöä sen lauluun, niin ajattelin, että mennään sitten sinne aurinkoon Espanjaan lämmittelemään ja myös laulamaan niitä ja soittamaan. Ja tämän laulun sävel syntyi siellä ja saattoi olla, että siinä vähän sitä Espanjaa sitten tuli mukaankin. Vahva Jumala. No niin. Itse asiassa odottelin 2 laulua, mutta tulikin vaan 1. Mä olisin kyllä ihan mielelläni kuullut vielä toisen. Kuulutit yhden. Kuulutinko yhden? Olisiko teillä toinen? Kyllä meillä on montakin, mutta... Wow. Eikös me pyydetä vielä kerran Rainer lavalle, jos teillä kerran on? Mulla pätkii tämä ajatus aina sillä tavalla, että viimeksi mä unohdin spiikata tuon Simon ja Pekan sisään kokonaan siihen alkuun. Että tämmönen, sun olisi pitänyt oikaista. Annetaan kitara tällä kertaa Lasselle ja... Kiitos. Mä ajattelin tuossa, yleensä jos ollaan jossakin työssä mukana, varsinkin jos ollaan tällainen ehdokkaana, eduskuntavaaliehdokkaana, tai sitten kun puhuttiin äsken tuosta nuorten työttömyysongelmasta ja syrjäytymisen vaarasta, ollaan missä hommassa tahansa tai tehdään työtä missä piirissä tahansa, niin se vastaanottaja, se täytyy huomata, että se palvelun antaja tai ehdokas, että se on täydellä sydämellä mukana siinä, mitä hän sanoo ja mitä hän tekee. Ei sen huomaa helposti, varsinkin nuoret, jos huomaa, että joku tulee vaan tekemään leipätyötänsä heidän eteen, että teidän on pakko saada jotenkin täältä kadulta pois tai että saada vähän tilastoja paremmaksi. Tai sitten on sellainen henkilö, joka sydämestään näkee sen heidän hätänsä ja tuskansa ja haluaa olla mukana auttamassa heidän arjensa selviytymisessä. Se on erittäin tärkeää, että ollaan täydellä sydämellä mukana kaikessa, mitä me tehdään. Ja niin kuin tänäänkin esillä olleet ehdokkaat, olemme varmaan aistineet siitä, että he ovat täysillä 100% mukana. Ennen kaikkea meidän täytyy olla 100% mukana sillä tavalla, että me annamme koko sydämemme Jumalalle, hänen käyttöönsä. Sillä Jumala on siinä mielessä vaativa, että hän haluaa koko sydämen. Mutta kun me uskallamme, niin kuin tässä lauluntekijä Lasse on runoillut, että jos me rohjetaan ja uskalletaan antaa Jumalalle koko sydän, ja oikeastaan se lupa vallata meidän sydämemme, niin me tiedämme, että meillä on kumminkin paras mahdollinen edessä. Sydämen puolikas.
nyt puolikas taikka virsuinen vaan. Iltaan päivystyspaikka Herralle tarjotaan. Sydämen täysin vaikka haluais hän omistaa ja täyttää sen rakkaudellaan. Rohkenenko kaiken antaa, uskallanko luottaa Jeesukseen, kun hän alkaa valloittaa, sydäntäni valloittaa. Oikeassa paikassa hyvään aikaan, titteleitä CV:ni mustanaan. Väistele en värväjä en lainkaan, taaskin nousin silmin mopomäivään. Audi jos ei Lexus, sen täytyy olla. Alumiinivanteilla tietenkin. Paviljonkeja siirtonurmikolla. Ja marraskuuksi aurinkoon eilatin. Hetkinen! Sydämen puolikas taikka virsuinen vaan. Iltaan päivystyspaikka Herralle tarjotaan. Sydämen täysin vaikka haluais hän omistaa ja täyttää sen rakkaudellaan. Rohkenenko kaiken antaa, uskallanko luottaa Jeesukseen, kun hän alkaa valloittaa, sydämeni valloittaa. Sydämen puolikas. Sydämen Jeesus täysin haluaisin omistaa ja täyttää sen rakkaudellaan. Kyllä tahdon kaiken antaa, kyllä tahdon luottaa Jeesukseen, kun hän alkaa valloittaa, sydämeni valloittaa. Kaiken saat, sydämeni kokonaan. Kaiken saat. Tää on mun suosikkikappaleeni muuten sillä levyllä. Mä luulin, että se on toi Rainer, joka soittaa kitaraa, kun mä tiedän, että hän on tosi kova kitaristi. Ai se olikin Lasse. Joka tarvittiin Lassilla pelkästään 3-4 instrumenttia tässä, niin sitten saa keskittyä vain yhteen välillä. Aivan. On se aika kaveri soittelemaan toi Lasse. Mä tiedän, että sä oot näin hyvä klassista kitaraa soittamaan. Wow. Annetaan nyt vielä aplodit. Ja näitä levyjä, oliko se niin, että niitä voi tilata netistä? Sulla on mukanakin, joo, hyvä. No niin, sitten alkaa olla semmoinen aika, että me siirrytään siihen yhteislauluosioon ja ääntenlaskijat on suorittaneet vastuullista työtään. Täällä on mielenkiintoisia tuloksia, hyvä. Kello on taas niin paljon, että mä luulen, että me otetaan nämä 7 eniten ääniä saanutta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kyllä. Ja samalla toivotetaan tervetulleeksi tänne Mika Karola. Hän tuossa kumartelee, on saanut äänensä takaisin. He on Lassen kanssa vetäneet näitä yhteislaulutilaisuuksia aikaisemmin tässä vuosien varrella lukuisia ja
ja varmasti homma hoituu. Tässä välissä, kun pojat tuossa vielä kokoilee nuotteja, niin kerron tuosta ensi viikon tilaisuudesta. Siis tasan viikon päästä taas jatketaan täällä samassa paikassa Studio Saulin merkeissä, ja silloin on tosiaan laulaja vieraana Hietasen Pentti, ja hänen Heini vaimonsa on täällä myöskin. Ja Heini on sen takia, että meillä on teemana hoitovirheet. Ja Heinillä on, niin kuin sitten tulemme kuulemaan, niin paljon ihan omakohtaista kerrottavaa tästä aiheesta. Tuossa äsken kuulimme, että Suomessa kuolee noin 2000 ihmistä vuodessa alkoholin takia. Siis liikenneonnettomuuksissa kuolee semmoinen 300 ihmistä. Ja kun siihen suhteuttaa, niin toihan on ihan järkyttävä määrä. Mutta heittäkää se arvaus, paljonko on niitä, jotka arvioiden mukaan kuolee hoitovirheisiin. Vuodessa. Jos liikennekuolemiin menee 300, niin Mika heittää jotain. 500. Mikan arvaus on 500. No, se on semmoinen asia, että siitä ei ihan täsmällistä lukua ole olemassa. Se on asia, mitä ei pysty... Nehän on vähän tulkinnanvaraisia asioita, mutta arvio liikkuu 700 1700 sillä välillä. Siis se on aivan hurja määrä, mitä meillä menee ihmishenkiä siis hoitovirheiden takia. Tästä asiasta puhutaan meillä aika vähän. Ja kun verrataan esimerkiksi sitä, miten muissa Pohjoismaissa suhtaudutaan hoitovirheiden ehkäisyyn, niin me ollaan kyllä aika lailla niin kuin jälkijunassa. Mutta ei mennä vielä tähän teemaan. Se on ensi viikon aihe. Se tulee olemaan todella mielenkiintoinen keskustelu. Se on erittäin iso teema ja meillä on monilla siitä omakohtaisia kokemuksia. Sen takia ensi viikolla ei ole muita teemoja. Me keskitymme tähän yhteen teemaan. Mutta tulkaa paikalle silloin. Ja nyt, Mika, johdatko sinä myöskin tämän ääntenlaskupuolen? Tässä on niin kuin lista niin, että ylhäällä on se 7 eniten ääniä saanut ja täällä on se eniten ääniä saanut. Tämä on numero tuossa äänestyslistassa ja tämä on numero laulukirjassa, koska osalla on nämä laulukirjat. No niin, nyt annan ohjat Mikalle ja Lasselle ja omasta puolestani kiitoksia teille. Ja kyllä mä tähän taidan tulla sitten vielä lopuksi jotain sanomaan. Mutta nyt ääntä. Kiitos. Morjesta. Toisen maailmansodan loppuvaiheessa Neuvostoliiton ja Saksan sotiessa eräs sotilas kaatui. Ja aika monikin sotilas kaatui siellä. Mutta ennen kaatumistaan hän kirjoitti erään laulun, jonka sanoma on minua koskettava sen takia, että sen kirjoittaa ihminen, joka on kuoleman vaarassa. Rakastan elämää. Lauletaan yhdessä. Se on 84. Du
tulen vielä tähän sen verran, että toivottelen näkemiin meidän nettiyleisölle. Tämähän on striimattu tämä ohjelma tuonne internettiin ja en tiedä minkälainen yleisö meillä siellä on, mutta kiitoksia seurasta ja viikon päästä nähdään ja tämä nauhoitushan on nähtävissä tuolla netissä sitten tämän jälkeen. Osoite tulee esille tuonne Studio Saulin Facebook-profiiliin. Ja me jatkamme täällä sitten tämän studioyleisön kanssa. Hei hei!